hyvä. Se Åke. Vaikuttaa siltä, että äiti tykkää hänestä. Perhana ruotsalainen lihapulla. No et sä itekään mikään pulmune oo. Mitä? Mä näin sut. Jos vain autat minut perille, niin olen tyytyväinen. Siihen menee vain 5 minsaa. Hän tarvitsi apua piilolinssin löytämisessä. Mä luulin, että sä... Oi! Ihan sama. Voitti on se. Mulla on suunnitelma. Noori juttelee äitinsä kanssa. Äiti, voisimmeko syödä illalla ravintolassa yhdessä? Kyllä se sopii. Tasan 8. Mitä sinulla on oikein mielessä? Ei mitään ihmeellistä. Ja mä oon saanut selville, että Åke pyörittää älyä naisten kaatokoulua. Joten nyt sun pitää ilmaantua hotellin ulkopuolelle keskiyön aikaan. Ja keksi jotain spessua. Ai kuten mitä? No en mä tiedä. Mietin naista, romanttista yötä ja niin edelleen. Mä taas pidän huolen siitä, että äiti tajuu millainen paviani Åke on. Olen todella ylpeä sinusta, Joonas. Sinusta on tullut hieno poika. Nyt jos koskaan musta todella tykätään, ehkä nyt voisi olla sopiva hetki kertoa. Ei sun pomo antanut sulle mitään matkaa Taimaahan. Mä niin kun varasin sen ja maksoin sen niin kun sun luottokortilla.